Tervetuloa tähän blogihaltuun.netin video-oppaaseen. Tämän videon aiheena on valokuvien retusointi ja ennen kaikkea sen perusteet. Tässä tutoriaalissa käytetään Adobe Photoshop-ohjelmaa ja tarkemmin ottaen sen versiota CS5. Tutoriaalissa käsitellään muun muassa Liquify-työkalun käyttö, Clone Stamp Tool ja erilaiset Healing Brush-toiminnot sekä joukko erilaisia kosmeettisia kuvanmuokkauksia, joilla parantaa kuvan laatua. No niin, eli lähdetään ensimmäisenä katsomaan Clone Stamp-työkalua. Se löytyy täältä vasemmasta palkista ja pikanäppäin tälle on S. Ja sitten ennen kuin ruvetaan itse työstämään mitään, niin otetaan ylimääräinen taso tähän auki. Eli täältä oikeasta alanurkasta lisätään Create a New Layer ja sitten tarkistetaan, että Clone Stamp Tool työkalun asetukset on kohtuullisen hyvät. Tämä nyt on aivan kuvakoko riippuvainen, eli periaatteellisesti pienemmällä kloonityökalulla saa pikkusen tarkempaa jälkeä aikaiseksi. Eli mitä pienemmän alueen sä kloonaat täältä jostakin ja siirrät sen paikkaan X, niin sitä paremmalta se näyttää. Sitten tarkistetaan, että läpinäkyvyys ja flow on 100% ja Align Sample All Layers on päällä. Nyt sitten siirrytään hieman lähemmäs, zoomataan vielä, no niin, nyt alkaa näkyä vähän tarkemmin. Painetaan Alt-pohjaan ja valitaan alue, josta ryhdytään kloonaamaan. Eli kloonityökalulla valitaan ensin alue, josta siirretään toiseen paikkaan jotakin. Eli painetaan Alt-pohjaan ja klikataan kerran vasemmalla hiirennapilla näin. Sen jälkeen voidaan ruveta kloonaamaan tätä aluetta. Niin kuin näet, tässä näkyy tämä ympyräkursori, mutta sen lisäksi tuolla on tuollainen toinen kursori, liikkuu koko ajan samaa tahtia kuin minä itse liikutan tätä ympyräkursoria. Ja se näyttää suurin piirtein se kohdan, mistä tämä kloonaaminen tapahtuu. Eli tällä tavalla hitaasti käydään koko kuva läpi. Kloonataan aivan tuohon rajaan asti, eli näin. Nyt mehän ei voida enää jatkaa sitä kloonaamista sitä samasta kohtaa, koska se otettiin täältä näin. Ja se ei enää näytäkään oikealta. Se pitäisi siirtää siis se kloonauskohta jonnekin tänne mereen nyt. Sitten ryhdytään taas edestakaisin hitaasti. Näin. Käydään kuvaa läpi. Oho. Nyt nähdään ensimmäinen virhe. Mitä tapahtuu? Me tullaan itse asiassa tämän kuvan päälle tänne näin. Kloonaustyökalu ei tajua, että se kuva on jo poistunut tästä. Eli meidän pitää silti jatkaa edelleen. Valitaan kloonausalue tuolta ja nyt me voidaan ajaa siitä yli. Eli välillä pitää hiiren nappi päästää pohjasta irti, kun maalataan. Niin pystyy jatkamaan sitä kloonaamista helpommin. Eli periaatteellisesti me koko ajan kloonataan täältä alueelta ja siirretään tänne näin. Ja tällaista kun kloonataan tällaista kuvaa, niin tärkeää on, että pysyy suurin piirtein horisontaalilinja samana, mistä kloonataan. Eli ei kannata ottaa täältä ylhäältä ja kloonata sitä tänne alas. Vaan kannattaa pitää se horisontaalilinja suurin piirtein samassa kohdassa. Silloin se kloonaaminen näyttää kohtuullisen aidolta ja kaikki värimuutokset, joita tässä tulee välimatkan kohdalta, niin ne ei näytä niin pahalta. Eli Alt-pohjassa aina valitaan uusi kohta, mistä kloonataan. Näin, ja edestakaisin hitaasti, mutta varmasti. Nyt tulee haastavin kohtaan tämä. Noin. Nyt valitaan toi välikohta tuosta. Noin. Oi, melkein onnistuu. Sitten vielä vähän. Noin. Vähän vielä ylemmäs. Otetaan pikkasen vielä tuolta. No niin. Noin. Koska me halutaan, että se pysyy mahdollisimman
oikeassa tasossa tää horisontti itsessään täällä. Et siitä ei näe, että joku olisi poistanut. Nyt me voidaan, jos me zoomata ihan lähellä, me nähdään, että siinä on pieni värimuutos. Tässä näin menee. Mä en tiedä kuinka hyvin se näkyy tässä videolla, mutta mun omalla näytöllä näkyy sellainen pieni värimuutos. Mut jos se zoomataan, no nyt tästä näkee ääriviivojen värimuutos on ihan minimaalinen. Niin vähän otetaan tuolta eri paikasta. Tällä tavalla useammasta eri paikasta kun valitaan, niin pyritään pitämään se linja ihan samana. Tämän takia, jos me tosiaan otetaan täältä ylhäältä, niin se taivas on eri väristä, se ei näytä niin hyvältä. Mutta kun me pyritään ottaa se tästä samasta horisontin linjasta, samalta korkeudelta, niin se taivaskin pitäisi pysyä suurin piirtein saman värisenä silloin. Näin me joudutaan käymään tätä kuvaa vähän uudestaan, voidaan valita vaikka pikkasen suurempi harjasin koko, niin menee vähän nopeammin. Ja tätä joudutaan sitten ehkä hieman muokkaamaan lisää muilla työkaluilla. Mutta siirrytään eteenpäin ja jatketaan tätä kloonaamista täältä alempaa. Eli mä pienennän takaisin tätä harjasin kokoa ja sitten valitaan täältä kloonattava kohta. Nyt tullaan taas tällaiseen vähän haasteellisempaan paikkaan, eli 2 aivan erinäköistä ja eri väristä kohtaa. Eli ensin täältä ylhäältä hieman kloonataan tuota kättä pois. Yritetään mahdollisimman tuohon suurin piirtein oikeaan rajaan saada se. Ja sitten valitaan täältä jälleen kerran Alt pohjassa. Yritetään valita noin. Ja sitten taas jatketaan tätä yläpuolisen osan poistoa. Sitten kloonataan tosta kohtaa hitaasti. Noin. Tällaisten kun otetaan näinkin, missä tulee selkeitä rajamuutoksia, niin siinä pitää olla hyvin tarkka, että se et tosiaan vain vetele kuinka sattuu sillä kloonaustyökalulla. Noin. Nyt otetaanko kloonaus vaikka tosta kohtaa ja sitten zoomataan. Ja tosta kohtaa. Ja uudestaan. Noin. Nyt tästä näkee, jos katsotaan oikein tarkasti, niin tässä menee tällainen valkoinen viiva. Ja täällä menee tällainen valkoinen viiva. Ne on klooneja toisistaan. Eli jotta me pystyttäisiin välttämään taas tällainen kloonin syntyminen tosta noin. Nyt se näyttää paljon aidommalta. Eli yritetään välttää tällaisia selkeitä linjoja, jotka kloonautuisi toistensa kanssa. Tietysti jos sitä kloonaa jostain kauempaa, niin sitä ei huomaa, mutta kun otetaan tälleen ihan vierestä jotakin, niin sen huomaa paljon herkemmin. Sitten vain jatketaan koko kuvaa, käydään läpi, taas palataan tähän haasteelliseen rajapintaan. Kun näitä kuvia tosiaan tälleen kloonaa, niin pitää muistaa, että ottaa sit siitä kuvasta ihan kaiken pois. Eli varsinkin tällaisessa, missä on vettä, niin usein niistä jää myös heijastuksia joka paikkaan näkyviin. Niin heijastukset, kaikki tällaiset peilipinnat, ne saattaa aiheuttaa ongelmia. Niin kuin tästäkin näkee täällä kuvan alaosassa on ihan selvästi heijastus tästä naisesta, niin se myös pitää muistaa kloonata konkreettisesti pois siitä. Muuten sen huomaa välittömästi, että siinä kuvassa pitäisi olla jotakin. Jossain vaiheessa internetissä kiersi näitä kuvia, jotka oli niin kuin tällä tavalla poistettu, mutta niihin oli jäänyt selkeitä virheitä. Esimerkiksi johonkin olkapäälle oli jäänyt toisen ihmisen käsi tai jotakin muuta vastaavaa. Eli siinä kannattaa käyttää todella hetken aikaa sen kloonaamisen kanssa ja katsoa, että siihen kuvaan ei jää mitään viitettäkään siitä ihmisestä. Maagisen editoinnin ansiosta niin ollaankin päästy tähän vaiheeseen, eli nyt on kokonaisuudessaan tämä kuva poistettu tästä. Eli kun katsotaan tätä kuvaa nyt näin niin kuin hieman kauempaa, niin siitä ei juurikaan erota, että siinä kuvassa on ikinä mitään ihmistä tässä ollut seisonutkaan, tai että tässä olisi toi surffilauta.
kuvassa. Eli tämä Clone Stamp Tool on äärimmäisen tehokas ja uskomattoman helppokäyttöinen, jolla toimintoilla pystyy käytännössä aivan kuka tahansa poistamaan kuvasta ihan mitä tahansa. Kannattaa tosiaan keskittyä siihen, että kun lähtee näin poistamaan kuvasta yhtään mitään, niin pyrkii pitämään se horisonttilinjan samana ja ei ota kloonia ihan koko ajan aivan täysin samasta paikkaa, eli vaihtaa välillä vaikka puolta, välillä toiselle puolelle ja sitten taas välillä otetaan kloonia toiselta puolelta. Tällä saadaan sitä tarpeeksi sitä vaihtelua siihen, että siitä ei enää huomaa, että se olisi kopioitu. Ja seuraavaksi sitten siirrytään uuteen aiheeseen ja tutustutaan hiukkasen näihin Photoshopin muihin helppokäyttöisiin työkaluihin, kuten Spot Healing Brush Tool ja Healing Brush Tool. Sitten tosiaan siirrytään epistolassa eteenpäin, eli ruvetaan tutkimaan Photoshopin näitä muita helppokäyttöisiä valokuvan muokkaustyökaluja. Otetaan ensimmäisenä käyttöön toi Spot Healing Brush Tool. Ja mennään tänne vähän lähemmäs. Ja ihan niin kuin nimensä mukaisestikin, niin tää poistaa virheellisiä pisteitä ja yrittää tehdä sen mahdollisimman aidosti vielä, että siitä ei näe, että sitä olisi edes käytetty. Eli valitaan täältä alueelta tällainen piste ja sitten vain yksinkertaisesti vasemmalla hiirennapilla klikataan ja tarkistetaan, että koko vastaa suurin piirtein on just sen ympärysmittaisen alueen, jota halutaan korjata. Ja valittuna on täältä myös sitten täältä asetuksista Content Aware, eli se, että se tarkkailee sitä, minkä näköinen se on se lähiympäristö ja yrittää tehdä siitä mahdollisimman sen näköisen, kun asiaan kuuluu. Ja sitten vaan yksinkertaisesti klikataan ja voilà. Eli näin helposti Photoshop pystyy korjaamaan valokuvista just kaikkia tällaisia ihossa olevia virheitä ja kaikkea muuta mahdollista. Ja tämä on tosissaan yksinkertaisuudessaan näin helppo. Eli mennään vain siihen kohtaan, missä se piste on ja sitten vaan klikataan ja Photoshop tekee kaiken työn sun puolesta. Ja sitten me saadaankin suoraan siirtyä seuraavaan, eli Healing Brush Tool. No, tämä on nyt lähestulkoon samanlainen kuin toi Clone Stamp muuten, mutta tällä valitaan alue, mitä seurataan, ja sitten valitaan alue, mikä yritetään korjata. Eli tällä tavalla näin. Ensin Alt-pohjassa valitaan alue, mistä, ja sitten, että mihin sitä siirretään. Mutta ainoana erona tässä on sitten, että tämä ei kloonaa sitä, vaan se yrittää tehdä siitä alueesta mahdollisimman samantyyppisen ainoastaan. Eli se ei esimerkiksi tästä, jos korjataan valitaan täältä poskesta joku kohta tai täältä alhaalta näin ja viedään se tänne huulen päälle ja vedetään näin, niin se ei itse asiassa niin kuin huomaa, niin kloonaa sitä siihen huulen päälle, vaan se yrittää tehdä sitä samanlaisen tasaisen alueen kuin täältä näin. Eli tällä pystytään sellaisia alueita korjaamaan. Sitten mennään Patch Tool. Patch Tool on nimensä mukaisesti paikkatyökalu. Eli ensimmäisenä paikkatyökalu tehdään paikka, joka halutaan korjata. Sitten millä se korjataan. Tämä nyt ei tietysti ole optimaalinen näin päin, mutta näin päin sen näkee sen suurimman muutoksen. Eli me maalattiin täältä ensin vasemmalla hiirennapilla pohjassa pitäen koko tämä alue, joka me haluttiin korjata. Ja sitten me vaan raahattiin ja etittiin alue, millä me se korjataan. Tämä on tosi helppo ja yksinkertainen ja kätevä työkalu. Ja ennen kaikkea nopea. Eli nämä 3 työkalua, niin näillä pelastaa jo paljon, varsinkin kasvokuvissa. Näillä voi jopa tällä Healing Brush Toolilla yrittää sitten poistaa kuvista kaikenlaisia
osia, mutta tää vaatii jo sit hiukkasen enemmän keskittymistä. Mut silläkin pystyy kohtuullisen helposti korjaamaan, kunhan ei yritä liian valtaisia korjauksia tehdä. Eli sillä voi yrittää jopa korjailla ja poistaa kuvista tosiaan koruja. Yrittää poistaa siitä kuvasta kaikkea muutakin ylimääräisiä osia. Koska tää ei kloonaa siihen päälle mitään, vaan tää yrittää tehdä sitä alueesta mahdollisimman käyttökelpoisen. Spot Healing Brush Tool on näiden pilkkujen ja pisteiden virheiden poistamiseen todella yksinkertainen ja kätevä. Sillä pystytään myös poistamaan muita virheitä. Että jos on esimerkiksi useammassa kohtaa on samanlainen virhe toistuu uudestaan ja uudestaan, niin sillä pystytään aika helposti jatkamaan sitä poistamista. Niin kuin tässä nyt esimerkiksi nähdään, me pystytään poistamaan käytännössä koko tämä posken juonne. Samaten vaikka tältä puolelta. Photoshop yrittää laskea sinne sellaisia värisävyjä, jotka näyttäisi mahdollisimman hyvältä. Ja näin me pystytään kasvoista poistamaan kaikkia tällaisia. Että se ei välttämättä tarvitse edes olla mikään piste tai tällainen. Niin tämä Spot Healing Brush Tool, niin se on hyvin tehokas poistamaan kaiken näköisiä. Seuraavaksi tutustutaan erittäin tehokkaaseen Photoshopin Liquify-työkaluun. Eli mennään tänne Filter-valikkoon ja valitaan sieltä Liquify. Sen saa päällä myös painamalla Shiftin, Ctrl ja X yhtä aikaa. Tämä avaa ihan oman ikkunansa, josta löytyy nämä tarvittavat Liquify-työkalut. Tätä vasemmalta puolta kun katsotaan ensin, niin silloin Forward Warp Tool, sitten on Reconstruct Tool, Twirl Clockwise, Pocket Tool, Bloat Tool, Push Left Tool, Mirror, Turbulence ja niin edelleen. Tärkein näistä on ehdottomasti tämä Forward Warp Tool. Eli Forward Warpilla, jos katsotaan näitä asetuksia, brush size, eli kuinka iso harjan koko on. Kuinka isolle alueelle se kerrallaan vaikuttaa. Sitten Brush Density ja Brush Pressure vaikuttaa siihen, kuin voimakas se tapahtuma on, mitä tehdään. Ja sitten ruvetaan katsoa, mitä itse tämä Liquify tarkoittaa. Se tekee koko tästä kuvasta nestemäisen. Eli tarkoittaa sitä, että joka ikistä pikseliä pystyy liikuttamaan. Jos otetaan täältä ylhäältä tällä työkalulla kiinni ja tullaan alaspäin, niin näkee, että mä pystyn siirtämään, tökkimään näitä kaikkia pikseleitä pois alta. Tämä nyt ei tietenkään ole se pääasia, että pökitään tuolta kuvan reunoilta näitä pikseleitä alas. Mutta tehdään niin, että otetaan vähän ja zoomataan tähän kuvaan. Mennään tähän kasvojen alueelle, jossa näkyy tämä kasvopoimu tällä tavalla. Ja valitaan uudestaan tämä Forward Warp Tool. Pienennetään sitä hiukkasen, otetaan vaikka 130. Ja sitten ruvetaan tästä kohtaa. Hitaasti. Jälleen kerran nyt ei ole yhtään mihinkään kiire. Tämän työkalun kanssa ei saa olla kiire mihinkään. Nimittäin kun tätä tästä näin pikkuhiljaa pökkii tällä tavalla näin. Ihan muutaman sentin pieniä liikautuksia. Ja yrittää pitää sen koko matkalta tästä näin ihan tasaisena sen liikkeen. Näin. Vielä tuosta vähän sillä tavalla, että tässä tulisi mahdollisimman suora. Ja mahdollisimman lyhkäisiä nämä liikkeet, että se ei näyttäisi kovin väkisin työstetulta.
Nyt varmasti herää jo kaikki ja tajuaa, mistä tässä on kyse. Eli mennään vähän taaksepäin ja katsotaan, mikä on lopputulos. Siitä on yhtäkkiä tullut hyvinkin erilainen. Eli tämä tosiaan, tällä pystyy muokkaamaan kokonaisia kehon alueita. Tällä pystyy tekemään valtavia muutoksia kuvaa kuin kuvaa. Ja ennen kaikkea, kun puhutaan yleensäkään photoshoppaamisesta, niin tämä on se asia, mikä ihmisillä ensimmäisenä tulee mieleen. Harva vain tietää, että se on itse asiassa näin kauhean helppo tehdä. Eli tällä Photoshopin ihan omalla sisäänrakennetulla Liquify-työkalulla pystytään tekemään tällaisia kasvojen kohotuksia todella vaivattomasti. Tämä on erittäin tehokas tapa, ja sitten kun se on valmis, painetaan OK, ja se on siinä. Näin yksinkertainen, helppo ja nopea tapa on työstää kuvaa Liquify-työkalulla. Jos palataan takaisin sinne Liquify-työkaluun ja katsotaan vähän pikkasen niitä muita työkalun asia. Eli täällä oli tällainen kuin Bloat. Bloat Tool tarkoittaa nimensä mukaisesti sitä, että sillä pystyy suurentamaan. Ei ehkä välttämättä kaikkein helpointa, mutta kyllä tollekin luultavasti joku keksii käyttää. Esimerkiksi silmiä aika usein saatetaan aavistuksen verran suurentaa tällä Bloat-työkalulla. Ja sitten Pucker-työkalulla pystytään pienentämään taas aluetta. Eli nyt kun tuossa tuo musta laatikko, niin se näkee kuinka se imeytyy tuonne keskikohtaa kohde ihan väkisin. Sitten Wave-työkalu, jälleen kerran nimensä mukaisesti, tekee aaltoja kuvaan. Nämä on aika itsestäänselviä, ja sitten on Push Left Tool, eli kaikki siirtyy pykälän verran alas. Yritän tuosta noin, nyt näkee, kaikki siirtyy kerrallaan alas. Tämä on erittäin voimakas työkalu. Tätä en suosittele käyttämään, jos halutaan tehdä vain pieniä muutoksia, mutta jos halutaan tosiaan lähteä ihan täysin muokkaamaan kuvaa ilman, että siitä edes välttämättä tunnistaa sitä henkilöä, kuka on kuvassa, niin silloin on syytä kääntyä Liquify-työkalun puoleen. Eli nyt tutustutaan vielä siihen, että oli kyseessä mikä tahansa kuva, niin se aina välillä saattaa mennä jo siinä kuvan ottovaiheessa niin vähän heikkoihin kantemiin. Eli sinne saattaa tulla tällaista, siitä saattaa tulla vähän sumea ja saattaa värit olla vähän kuinka sattuu ja näin poispäin. Ja minulla on tässä esimerkkikuva, joka on niin hiukan sumea, varsinkin näkee hyvin tästä kohtaa. Että ja katsotaan vähän, että mitä sille valokuvalle sit voidaan tehdä, että siitä saataisiin edes vähän terävämpi. Eli ensimmäisenä kopioidaan taas se layeri, eli painetaan Ctrl-J, niin se luo siitä uuden puhtaan kopio. Sitten mennään Filter, Other ja valitaan High Pass. Sitten ollaan täällä High Passin puolella, niin yritetään katsoa, että millä saadaan mahdollisimman hyvin esille tästä kaikki reunat. Ja mulla se nyt tämän kuvan kohdalla sattuu olemaan 8.3, se voi olla huomattavasti vähemmän 4.2. Se on yleensä jotain 5-6 välillä on aika hyvä. Vois periaatteessa katsoa, jos se laittaisi tohon 6,5. Sitten vaan painetaan OK. No tää nyt ei vielä näytä kauhean hyvältä, mutta mennäänpäs tänne valikkoon ja valitaan tason tyypiksi Overlay. No niin, eli nyt voidaan nähdä, että tämä kuva on huomattavastikin terävämpi. Jos mä laitan ton pois hetkeksi joka päältä ja takaisin päälle, pois päältä, takaisin päälle, zoomataan siihen vielä vähän siihen kuvaan lähemmäs, niin aika paljon saa terävöitettyä itse kuvaa. Ja sitten jos lähdetään
katsoa toista keinoa, millä voi yrittää terävöittää. Mä otan vaan tuon layerin pois päältä. Mennään taas filtereihin. Valitaan Convert for Smart Filters. Eli tämä mahdollistaa sen, että filtereistä tulee sellaisia, että niitä saa päällä ja pois ja niitä saa muokkailtua vielä lennossa. Eli niistä tulee niin sanottuja fiksuja filtereitä. Ja sitten jatketaan, mennään vielä tänne. Ensin muutettiin tuo Smart Filteriksi, sitten mennään Filter ja valitaan täältä Sharpen ja Unsharp Mask. Tämä avaa taas uuden ikkunan. Vedetään noin tonne ihan nollilla. Eli muista aina, että kannattaa tuo preview pitää päällä, niin sä näet itse tässä isommassa ikkunassa, mitä tapahtuu ja kuinka. Lisätään ensin radiusta nyt hiukan. Pannaan johonkin 1.9. Pannaan tasan 2 ja sitten lisätään määrää. Nyt tuossa isossa kuvassa voi ruveta näkemään pikkuhiljaa. Se muuttuu terävämmäksi ja terävämmäksi. Ja sitten kun alkaa näyttää siltä, että olisi niin kuin hyvä, niin sitten vaan painaa OK. Ja se oli siinä. Eli taas nähdään kuinka paljon se muuttaa, kun mä otan sen pois päältä. Eli tässä on nyt se alkuperäinen ilman muokkauksia ja sitten tässä nyt se on päällä tämä maski, niin aika paljon se pystyy terävöittämään tätä kuvaa ja varsinkin just tätä, että kun tässä on tällainen eläin tässä kuvassa, niin saa jopa kunnolla selvän, että minkä näköinen eläin se on. Eli tässä oli nyt näitä yksinkertaisimpia Photoshopin muokkauksia. Jos sulla on lisää kysyttävää Photoshopin muokkauksista, sä voit jättää kysymyksessä blogihaltuun.netin Kysy blokkaamisesta sivustolle. Jos sulle tulee jotain mieleen tästä itse videotutorialista, sä voit jättää sen kommenttina tähän videoon tai sitten kommenttina tuohon blogikirjoitukseen. Ja kannattaa tosiaan muistaa, että blogihaltuun.net julkaisee joka kuukausi ison määrän uusia blokkausaiheisia kirjoituksia. Siellä käsitellään sitä, kuinka saadaan mainostajia, kuinka saadaan tehtyä rahaa omalla blogillaan, kuinka blogiin saadaan kävijöitä ja niin edelleen. Mutta minä kiitän tästä hetkestä ja siitä, että jaksoit kuunnella näinkin kauan tätä Photoshop-tutoriaalia ja toivottavasti tästä oli jollekulle hyötyä.